Kun viivalta tulta paukuttaa kiekkoa päätyyn. Tamminen on siellä ensimmäisenä ylipäätään. Oho! Ottaako siinä sireen jonkunlaisen hyppyn vai mitä? Saku Kivinen jälleen tappelemaan kulmaukseen. Tappelee Nyman. Niitä ei kiekkoa. Kiekko saa. Kiekkoa mukaansa saa, mutta saa hankittua vastustajalle jäähyn. Joten Roki tarjoilee tässä. Torjunta. Uimonen. Ei saa rännitettyä kiekkoa ja näin Hermes saa painettua kiekon keskellä. Ykkönen Kuoppalalle. Kuoppala. Kiekko polttaa lavassa ja joutuu taklauksen. Kakkoskentäsentterin Jakob Järseliuksen. Järselius tuon aloituksen taittaa omilleen kaivaa. Linus Wernersson ottaa kiekon. Ranta Eskola siinä ahdistelee Wernerssonia. Puuttuu peliin. Mikkolalta hyvä pitkä avaus. Nyt ajetaan sitten ja Purmola pystyy. Ja sieltä tulee myöskin Mikko Luodolle sitten päähän kohdistuneesta taklauksesta. Tulee sitten rangaistus ja on kyllä... Tällä ei saa siitäkään oikein kunnon paikkaa. Puolittaisia paikkoja, niitä on kotijoukkue on saanut rakennettua. Ylöspäin Ilves Suo. Se jää tuo, sen jälkeen Muratov. Toisella puolella painaa Lauri Heino, hänelle kiekko pelataan! Ja kiekko menee reppuun! Piipponen hakee omaa ratkaisua. Kiekko jää siihen maaliin edustalle vielä pyörimään. Ja sitten lopulta sieltä tulee rankkari kiekko Vantaalle. Maalin eteen tulee kiekko, Lintonen hyppää eteen ja missä kiekko, onko se vieläkin pelattavana, Lintonen istuu siellä ja kova on kaivuu siellä ja missä kiekko on ja nyt tulee vihdoin ja viimein tulee pelikatko. Ja siellä on Lintonen ei ota minkäänlaista kiirettä tilanteessa. Muuberi ylivoimahyökkäykseen, saumatotte Muuberi, Rybcik ja sieltä tulee se hänen mestisuran ensimmäinen. Ja tästä näkee, että selvästi paikkaa, mutta siihen ei ole saumaa. Nyt saa Seppelin laukko. Kiekko pyörii siellä maalin edessä ja sinne se päätyy maalin perukoille Muistosen kautta. Koko Hermes-joukkue protestoi, mitä enää.
Suhonen. Olkinuora veto lähtee! 3-3, mitä täällä on kahteen peliin tällä kaudella tehnyt 2 pistettä. Tulee ikävä heitto! Ei voi, kyllä siinä on se karma heti. Se kiekko lähellä käydä keskialueella, ei käy! Heikkinen, ei tule rangaistusta tuosta. Heikkinen takaa tulee tulivoimaa, onko siellä toinen maali jo? Ylivoimalla sen jälkeen oikeastaan välittömästi seuraavassa vaihdossa, kun ylivoima loppui, Jaakko Heikkinen niittasi illan toistaiseksi viimeisen osuman. Kaksi kertaa Rike Sakkun puolet aloituksessa. Järvelle kyselee siellä, että mitäs minä tässä nyt oikein rikoin, mutta tuomari näin tuomio on selkeä. Ja hyvin lukee taskulla, mutta toisaalta taas taustalta Rautiala. Ja tämä kiekon Laiho lähtee nousuun, lyö kiekkoa eteenpäin. Siis tervetuloa seuraamaan Suomen viihdyttävintä lätkää, siitä kiekko liikkeelle. Mattila avaa hybridin pitkällä kiekolla, Seppeli on ensimmäisenä kiekolla, kiertää vanhalla ikäisellä ja sieltä tulee ottelun avausmaali, kun 10 sekuntia ehtii. Tänne eikä mene pitkäksi ja kiekko vaihtaa luusua, Niemi tuorella jalalla tullaan, Hattunen. Kiekko ränniin. Siellä ei nyt kuitenkaan kiekko vantaa pelaajia ole ja peliin suunta muuttuu. Karafiat ja Luusuaniemi pelaavat hienosti yhteen. Karafiat harauttelee paikkaan. Terhovo kestää vielä. On. Siitä sitten Savolainen lähtee tuomaan kiekkoa ylöspäin. Laittaa se Oskari Siikille ja Savolainen.